Kiitoksia kovasti tänne kutsusta tulla puhumaan. Siitä on ollut sellainen seuraus, kun olen miettinyt monta päivää näitä teemoja. Eilen illalla sitten kävi semmoinen onnellinen sattumus, että mä löysin poliittisen kotiini. Rupesin miettimään tätä Koirakosken tilannetta. Tämä on vanha korpikommunistien Tyyssi ja nämä erämaa-alueet täällä on oltu aina vähän vastarinnassa ja löytyy kaiken näköistä mielenkiintoista historiatarinaa kansalaisvastarinnan ja myös kommunistien toiminnasta, ja täällä sitten käytettiin tämmöistä nimitystä kuin korpikommunistit. Mä pikkusen otan tätä uusia käyttöön, että minkä takia minä itse nyt tällä hetkellä koen, että minähän olen siis korpikommunisti. Eli korpi, mitä se korpi meille tarkoittaa, se on niin kuin Kainuun maakuntalaulussa lauletaan, kuulkaa korpiemme kuiskentaa. Nämä korvet ja erämaat on meidän seutuja. Kommunismi on taas sitä yhteisöllisyyttä, ihmisyyttä, miten mä sen syvimmillään miellän, niin korpikommunismi on sen tunnustamista, että me ollaan täällä yhteisellä maapallolla. Meillä on yhteiset vedet, joet ja järvet ja metsät ja pellot ja suot täällä ympärillämme. Ja tämmöinen aasinsilta nyt tähän Talvivaaran teemaan, mutta haluan lähteä pikkusen etäämmältä kuin suoraan tästä Talvivaaran tarinasta, koska Talvivaaran tarina ei aukene eikä ratkea pelkästään puhumalla tästä kaivoksesta, vaan meidän pitää puhua itse asiassa koko kapitalismin kriisistä ja siitä, millä tavalla kapitalismin kriisi tällä hetkellä kytkeytyy perusrakenteeseen. Eli marxilaisessa ajattelussa puhutaan perustasta ja päällysrakenteista. Nämä kriisi-ilmiöt, mihin on törmätty, ne on näitä päällysrakenteen ilmiöitä. Ja minusta näyttää siltä, että koko yhteiskunta, kaikki puolueet ja kansalaisjärjestöt on enemmän tai vähemmän hukassa sen kanssa, että mistä tämä kriisi oikeasti johtuu. Ja Talvivaaran tapaus on minun mielestäni nyt sellainen esimerkki siitä, joka konkretisoi sen, mistä tässä on kysymys, millä tavalla perusta ja päällysrakenne tässä tapauksessa liittyy toisiinsa. Jos ajatellaan maailmantaloutta viimeisen 200 vuoden aikana, niin se on perustunut, sitä voidaan ajatella, että se on yksi iso moottori, se on itse asiassa yksi polttomoottori, joka koostuu ehkä 100 miljoonasta pienestä polttomoottorista, kaikista autoista, tehtaista. Se on valtava energiakuluttava järjestelmä. Sen lisäksi se on kuluttanut uusiutumattomia luonnonvaroja muitakin. Se on tarvinnut siihen metalleja ja kaasua, öljyä. Ja näillä eväillä tämä maailmantalouden moottori on pyörinyt näihin asti. Ekologiset kriitikot on monta kymmentä vuotta puhunut, että jossakin tulee raja vastaan. Tämä jatkuva kasvu ei ole mahdollinen tie. Ja on puhuttu sellaisesta kuin öljyn kulutuksen huippu, peak oil. Mitä tapahtuu sen jälkeen, kun maailmantalouden rattaisiin tähän suureen moottoriin ei pystytä lisäämään enempää öljyä. Siitä johtuen, että jos sitä yritetään enemmän ottaa, niin se hinta rupeaa kipuamaan kohti taivaata, koska ollaan lähestymässä niitä rajoja, joissa uusiutumat luonnonvarat loppuu. Käytännössähän ne eivät lopu, vaan ne tavallaan ohenee. Yhä heikompia malmeja, yhä heikompia öljyesiintymiä, yhä heikompia kaasuesiintymiä ruvetaan kaivamaan eteen. Mutta kyse on kuitenkin nyt tämän maailmantalouden, tämän maailmanjärjestyksen lopun ajasta ehdottomasti. Tämä on tullut tiensä päähän ja tässä on tämä perusrakenteen tai perustan luonnonvarojen
resurssien loppuminen, se maisema. Ja täydellisesti tämä näköala halutaan unohtaa, kun puhutaan tästä kriisistä. Jos katsotaan sitä, että kuinka paljon energiaa on syötetty tähän järjestelmään ja sitä talouskasvua, niin ne on kulkenut yhtä matkaa. Vuosi vuodelta on lisätty enemmän öljynkulutusta ja saatu taloudellista kasvua. Nyt viimeiset vuodet on oltu uuden ilmiön edessä. Öljykulutuksen määrä ei ole enää kasvamassa, se on taittumassa se kasvu. Taloudellinen kasvu on myös taittunut. Ja nyt on nähty semmoinenkin ilmiö, kun muutama vuosi sitten tämä lama yritti tästä lähteä pois ja tavallaan maailman talous, tämä suuri moottori alkoi käynnistymään ikään kuin taas sille kasvu-uralle. Mutta saman tien öljyn hinta nousi sitten sen kysynnän vuoksi heti pilviin. Ruoan hinta rupesi nousemaan niin nopeasti, että suurkaupungissa ihmiset rupesi näkemään nälkää, koska öljyhinnan tuloksena kaikki hinnat nousee. Kustannustaso nousi teollisuudessa niin suureksi, että sitten saman tien tulee se takaisin kytkentä, joka leikkaa siltä kasvulta edellytykset pois. Väitän, että uutta nousukautta ei ole tulevassa enää. Ja se johtuu siitä, että on törmätty näihin uusiutumattomien luonnonvarojen reunaihin. Mitä seuraa siitä, että uutta kasvua ei olekaan tulossa? Kestääkö jatkuvan kasvun varaan rakennettu globaali tuotanto- ja kulutusjärjestelmä, kapitalismi, kestääkö se pystyssä silloin, kun joudutaan luopumaan jatkuvan kasvun tavoitteista? Ja väittäisin, että se ei, koska se on osa tätä järjestelmää, tämä jatkuvan kasvun tavoite, se idea, että öljyä on loputtomasti. Se on sisäänrakennettu tähän maailmantalouteen. Ja se nähdään nyt siinä, että Suomen valtio, Viereman kunta, suuryritykset, Kreikka, kaikki maat on ottanut velkaa aina sitä tulevaa jatkuvaa kasvua silmällä pitäen. 3% taloudellinen kasvu, 3% verotulojen kasvu ja niin edelleen. Vai mikä on ollut se arvio, minkä pohjalta velkaa on otettu? Näin koko maailma on velkaantunut korviaan myöten tulevan kasvun varaan, jota ei ole tulossa. Ja tämä on nyt se, minun mielestä se yhtälö, mikä kaataa kapitalismin. Kommunistien ei tarvitse kaataa, eikä anarkistien, ei kenenkään. Meidän ongelma ei ole kapitalismin kaataminen, se kaatuu meistä riippumatta. Kommunistien tehtävä, kaikkien muiden tahojen, tulevaisuudesta huolta kantavien tahojen tehtävä on keksiä, että miten me sitten selvitään, kun tämä kapitalismi ja maailmantalous kaatuu. Se on se tehtävä ja se on minusta aika mielenkiintoinen ja hieno tehtävä. Ei maailmaa ole vielä valmiiksi rakennettu, päinvastoin. Yksi maailma on kaatumassa ja toinen maailma pitäisi rakentaa tilalle. Mutta eihän se tietenkään näin helppoa ole, koska meillä on vastavoimat pelissä. Ei maailman finanssipiirit ja raharikkaat vallanpitäjät ja koko tämän talousjärjestelmän kaikki ydintoimijat, eihän he tule luovuttamaan tietenkään. Tarkoitus on jatkaa tätä järjestelmää niin pitkälle kuin mahdollista. Ja yksi epätoivoinen ratkaisu siihen on tietenkin se, että yritetään suunnata nyt resursseja, löytää lisää ehdottomasti. Nyt tarvitaan lisää tähän yskivään moottoriin sitä resurssia. Pitää saada kaikki öljy liikkeelle, kaikki kaasu liikkeelle, kaikki metallit mitä suinkin löytyy. Ja nyt on menossa tämmöinen maailman luonnonvarojen viimeinen uusjako. Nyt jaetaan kaikki, mitä suinkin on, ja siitä on hyvä esimerkki Suomi, josta 14% on nyt varattu kaivosyhtiöille. Aivan tuosta vaan Tukes on antanut kaivosvarauksia maailman kaivosyhtiöille, kun ne muodollisesti on täyttänyt ne paperit ja maksanut jonkun 2 000 euron varausmaksun, niin ne pystyvät varaamaan puolet Vieremästä, niin kuin on tapahtunut kultakaivosta varten.
Ja se tarkoittaa käytännössä kuitenkin sitä, että vaikka on vasta saatu etsintälupa jollekin alueelle, niillä on myös oikeus siihen malmiin, mitä ne tulee löytämään sieltä, jos kaivos perustetaan. Eli me on annettu oikeudet meidän luonnonvaroihin lähes kaikista arvokkaimmista luonnonvaroista. No, tämähän on selvä ryöstö, joka on mennyt vihreältä, vasemmistoliitolta, keskustalta, perussuomalaisilta, kaikilta ohi silmien ja korvien, eikä siihen ole reagoitu. Ja ehkä kommunistien pitäisi nousta isänmaalliseksi voimaksi tässä tilanteessa voimakkaasti vaatimaan tämän koko meidän luonnonvarojen rosvouksen jakamisen ja puhaltaa peli poikki. Minun mielestä meidän pitää tehdä sellainen kaivoslaki, joka purkaa koko tämän jutun. Suomea on nyt huijattu pahemman kerran. Että näitä ei voida pitää pätevinä näitä kaivosyhtiöille annettuja papereita. Se on ensimmäinen niin kuin kansallistamisen tie, että meidän täytyy purkaa ja ilmoittaa, että sori, tämä oli teidän märkä uni, että ei me mitään anneta teille tosta vaan. Joo, eli tällaisesta maisemasta minä tätä Talvivaaran kaivosta nyt tarkastelen. Ja Talvivaara on maailman nikkelikaivoksista ainutlaatuinen siinä mielessä, että se käy 10 kertaa heikompien nikkelivarantojen varaan kuin on koskaan aikaisemmin yritetty nikkeliä ottaa. Se on täydellinen esimerkki just tästä, että nyt yritetään ottaa näitä resursseja sellaisistakin paikoista, mistä ei aikaisemmin pidetty ollenkaan mielekkäinä. Nyt ei ole vaihtoehtoa. Jos halutaan jatkaa tällä tiellä, niin on otettava kaikki mahdolliset käyttöön. Ja näitä samanlaisia asioita on sitten esimerkiksi tämä liuskekaasu ja öljyhiekka ja monet muut heikot malmit sitten muissa maissa. Ja näihin kaikkiin liittyy nyt se ongelma, että ekologiset sosiaaliset kustannukset nousee aivan sietämättömille tasoille. Ja vaikka malmit loppuu ja vaikka malmien hinnat tulee nousemaan, niin jossakin täytyy olla se raja, minkä jälkeen ei enää mennä vielä ja vielä heikompiin. Koska jos sitä rajaa ei ole, niin meillähän löytyy uraania ja malmia vähän joka paikasta. Voidaan me rouhia vaikka koko Suomi, kaikki kalliot. Kyllä sieltä loppujen lopuksi jotakin löytyy. Mutta missä vaiheessa oma elinympäristö on tärkeämpi kuin se 20 vuoden aikana saatava hyöty? Kuinka paljon voidaan ihmisiä vaatia uhrautumaan maailmantalouden alas ajettavan moottorin loppuhenkosia varten? Vai mikä olisi se vaihtoehto? Kukaan ei ole oikeasti keskustelemassa siitä todellisesta strategiasta, että miten tullaan toimeen, kun uusiutumat luonnonvarat loppuu. Ja nyt näyttää siltä, että se keskustelu varsin ajankohtainen just olisikin, koska Talvivaara on käännepiste, se on herättäjä ja se herättää automaattisesti sen kysymyksen, että jos ei tätä, ei Suhankoa, ei muita valtavia uusia avolohoksia, niin mitä sitten, minkälaista taloutta, tuotantoa ruvetaan rakentamaan? Ja mun mielestä se voisi olla yksi semmoinen kommunistien panos tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun, että lähdetään vakavasti miettimään pikkusen pitemmälle kuin mitä tämä poliittinen järjestelmä nyt kykenee. Eli mietitään tulevia sukupolvia myöten tätä asiaa. Tätä on nyt 3 sukupolvea ainakin rakennettu, tätä öljyteollista kulttuuria. Ja sen korvaaminen jollakin toisella, niin mä en usko, että se on vuoden, 2, 3 juttu. Se on vähintään 20-30 vuotta. Kun kaikki infrastruktuurielementit täytyy muuttaa toisiksi. Me ollaan halvan öljyn lumassa maailmaan rakennettu keskitetty tuotanto- ja kulutus- ja jakelujärjestelmä.
se vaan ei toimi silloin, kun öljyä ei ole. Meille ei tule sitä rekkarallia, lentokoneita. Ja se on ihan näköpiirissä tällainen tilanne, että kaikki tällainen kaukaa tuotu, kaukaa kuljetettu, keskitetysti tuotettu, niin meidän on luovuttava siitä strategiasta ja lähdettävä kehittämään toisenlaista. Mutta me ei saada tehdä sitä millään vapaalta pöydältä, vaan me tullaan tekemään sitä kriisin oloissa, romahtavan kapitalismin oloissa, kenties kärjistyvien yhteiskuntasuhteiden oloissa, militarismin oloissa, fasismin uhkan ja kontrollin koventumisen maailmassa. Kaikkialla, missä kapitalismi on romahdellut, vaikkapa nyt Argentiinan talous, joka romahti aikanaan, niin ihmiset on hyvin nopeasti löytänyt ne elementit, mitä me tarvitaan nyt jatkossa myös Suomessa. Paikallisuutta, yhteisöllisyyttä, kooperativismia. Silloin kun järjestelmä pettää, niin meillä ei jää kun toisemme ja nimenomaan se lähialueet. Ja tässäkin mielessä mä näen, että kommunisteilla on hyvät juuret, koska kommunistit on aina toiminut paikallisesti ja olleet lähellä ihmisiä. Ja ihmiset on nyt valitettavasti aika arkoja ja nujerrettuja Suomessa, kenties kansalaissodasta lähtien, että täällä ei oikein osata panna vastaan, vaikka sulta vietäisi kaikki, niin kuin esimerkiksi Lahnasjärven kylällä, siltä on viety koko elinpiiri. Enää ei ihmiset saa kannata poimia marjoja 10 kilometrin säteellä kaivoksesta, niin en ainakaan minä koske sieniin eikä marjoihin. Tuon Aaron kanssa lennettiin ilmakuvareissulla Talvivaaran yli pari viikkoa sitten, niin me lennettiin siihen kaasupilveen. Se yhtäkkiä 0,5 kilometrin korkeudella se kaivos haisi. No entäs sitten kun se sataa ja leviää sinne ympärille? Ja entäs sitten ne työntekijäraukat, jotka asuu sen helvetin esikartanon sisällä, täysin saastuneiden vesi, maa, ilma, pölyalueiden keskellä. Se on Suomen epäterveellisempiä työympäristöjä. Mutta se, että tämä Talvivaara ei ole mikään semmoinen marginaalinen poikkeustapaus. Ehkä se on yksi semmoinen kärjistyneimpiä esimerkkejä maailmassa tästä käännepisteestä, missä nyt jo eletään niin koko uusiutumattomien luonnonvarojen osalta. Mutta ympäri maailmaa on yksi, voisi sanoa näin, että maailmalla toimii suurin kansalaisliike. On nämä kaikki lukemattomat paikalliset liikkeet eri puolilla maailmaa, jotka yrittää torjua tätä luonnonvarojen viimeistä ryöstöä omilla seuduillaan. Tähän mennessä ne on sijoitettu kauas ihmisasutuksista ja niin edelleen. Myös tästä periaatteesta on jouduttu luopumaan. Tullaan yhä herkemmille alueille, vedenjakajalle, tullaan Oulun kaupunkikin on yhden valtausalueen sisälle erehditty piirtämään, samaten Vieremäen kirkonkylä. Kuvaa sitä, että jos yhtiöt tekee tuommoisia rajauksia, ne ei enää välitä sosiaalista hyväksynnästä. Ne on valmiit murskaamaan kokonaisia kaupunkeja jatkossa. Ja ne tulee sen tekemään, jos vastarinta ei ole selkeää ja vahvaa. Jos meillä ei ole olemassa yhtenäinen kansa suurin piirtein vastassa tätä kaivoshyökkäystä. Me täällä Talvivaaran ympärillä me ei yksin tätä kaivosta nujerreta. Mä oon tullut nyt siihen tulokseen, että me ei pystytä ehkä nujertamaan sitä kaivosta edes sillä, että meillä olisi tukena Suomesta vaikka kuinka paljon porukkaa. Mun mielestä meidän pitää kyetä murtamaan tämä meille määritelty tulevaisuus, joka on kaivosbuumin jälkeinen Suomi. Suomi täynnä uusia kaivoksia, Suomi täynnä uusia saastutettuja vesiä. Koko meidän järvi-Suomi, hieno Lappi, kaikkein hienoimmat luontoalueet, erämaa-alueet, jotka tämmöiselle korpikommunistille on äärettömän rakkaita.
ne ollaan nyt tuhoamassa ihan häikäilemättä. Ja sen torjuntaan mä kutsusin kommunisteja juuri sitä kautta, että läpi maan olkaa hemmetin aktiivisia omilla seutukunnallanne. Kattokaa sieltä stoptalvivaara.org-sivulta se varausten kartta koko maasta ja kutsukaa väki koolle miettimään tilannetta. Miten me torjutaan meidän kunnan, kylän, meidän ikiaikaisten nautintoalueiden joutuminen kaivosyhtiöiden raiskaamaksi. Tämä on jotakin, jonka merkitystä ei vielä ymmärretä, kuinka iso hyökkäys on menossa, kuinka tosissaan ne on ja kuinka nopeasti ne toimii, jos me ei kyetä sitä vastaan nousemaan. Ja me oltiin tuon Mikko Korhosen kanssa tuolla Ateenassa vaihtoehtoväen summitissa ja siellä oli aika innostavaa kuulla, että mitä tapahtuu. Eri puolilla maata on olemassa näitä liikkeitä, ne on todella isoja. Venäjällä, niin kuin sä tiedät, siellä on kokonaiset seutukunnat 100% vastarinnassa nikkelin tuotantoon vastaan. Mutta Ranska on loistava esimerkki siitä, miten 2 vuodessa ihmiset pystyvät Ranskassa murtamaan yhden valtavan uhkan. Eli 2 vuotta sitten ranskalaiset eivät olleet kuulleetkaan liuskekaasun poraamisesta ja pumppaamisesta näillä kemikaaleilla ja vedellä, mitä Jenkeissä on aloitettu. Kuitenkin Ranskan maaperässä oli näitä kaasuvarauksia, se oli koko maa täynnä, ihan niin kuin Suomi tällä hetkellä kaivosvarauksia. Mutta 2 vuodessa maaseutu, kylät, paikalliset ihmiset heräs lumipalloefektinä ilman, että sitä organisoitiin minkään ympäristöjärjestön tai puolueen tai muun toimesta, vaan kylältä, kaupungilta ihmiset kutsu porukan koolle. Ne katsoo Amerikassa tehdyn kriittisen dokumentin Käslän, kokosivat tietoa, tutustuvat siihen tekniikkaan. Mikä on tämä uusi teknologia, jonka pitää tuottaa nyt meille halpaa kaasua. Totesivat, että tämä on totaalinen tuho maaseudulle. Kaikki pohjavedet ollaan pilaamassa Ranskassa. Ja niinpä hallitus taipuu ja koko tämä fräkkäystekniikka on kielletty. Se on kielletty teknologia Ranskassa. Sen jälkeen toinen suuri ruokamaa Bulgaria kielsi sen teknologiaa. Mä sanoisin, että Suomessa tavoite voisi olla se, että tuommoinen tekniikka kuin bioliuotus, mitä täällä on nyt epätoivisesti kokeiltu, se voi olla tekniikka, jota ei tulisi soveltaa. Onko mä puhunut jo liian pitkästi, koska tässä vielä jotakin? No joku, jos ajatellaan tämmöisiä aloitteita, mitä tässä voisi tehdä. Jos ajatellaan, että me ollaan tässä käännepisteessä nyt, että meidän pitää ryhtyä rakentamaan sitä toista järjestelmää. Tämän romahtavan tilanne. Sitä, joka ei ole riippuvainen uusiutumattomista luonnonvaroista. Se on niin valtava työ, että olisi kiva nähdä jotain valopilkkuja jossakin, että valtiovarainministerit ja ympäristöministerit ja muut lanseeraa ohjelmia, että nyt sijoitetaan näin ja näin monta miljardia rahaa vaihtoehtoisen teknologioiden, korvaavien materiaalien tuotantoon ja niin edelleen. En ole nähnyt tämmöisiä skenaarioita. Ja yksi ratkaisu olisi se, että kaikille uusiutumattomille luonnonvaroille pitää laittaa tulevaisuusvero, jolla rakennetaan sitä korvaavaa tulevaisuutta. Eli näiltä yhtiöiltä, jotka nyt ottavat tulevilta sukupolvilta pois nämä raaka-aineet, koska ei niitä 2 kertaa voida käyttää, niiden pitää lahjoittaa tuleville sukupolville edes sitä teknologiaa, millä selviää sitten, kun sitä ei ole enää käytettävissä. Se on sukupolvien välisen oikeudenmukaisuuden kannalta tällainen voimakas verottaminen uusiutumattomia luonnonvaroja ja sen rahan sijoittaminen uuden kulttuurin perusrakenteisiin, tutkimukseen, kehittämiseen, paikallistalouksien kehittämiseen, niin pitäisi olla ykköslinjauksilla.
Mutta että kuinka pihalla tämä järjestelmä tilanteesta on, niin minusta voisi vaikka nyt tässä vaiheessa ennen keskustelua lopettaa tähän, niin on tämä sinänsä pieneltä kuulostava asia, että talkootyö aiotaan ottaa verotuksen piiriin. Juuri se maailma, joka on sitä elonjäämiskulttuuria, johon me joudutaan turvautumaan, niin sekin haluttaisiin tukkia. Se osoittaa totaalista ymmärtämättömyyttä siitä, mikä on tämä kriisi, kuinka on ollut jo aikaisemmin. Ja minusta tuntuu, että nyt on sosiaalinen tilaus myös utopioille, visioille, strategioille ja sillä sektorilla mä toivon että kommunistit on aktiivisia ja aloitteellisia. Se että edes yksi puolue pystyisi nousemaan oikeasti strategiselle tasolle tässä keskustelussa, tuomaan 20-30 vuoden ajattelua tähän kehään, niin se voisi heijastua sitten moniin muihinkin puolueisiin. Ja en tiedä, onko vihreitä pelastettavista tuskin, mutta voihan sieltä osa avahtua. Joo. Anna tähän mainoskiskuun.